helvettiä. Vittua te nauratte siinä, saatana. Pumppaamaan. No niin, pumppaamaan, saatana. Ja mun tahtiin. 1. No niin. Kyllä sä saatana. No. Vittu tuli tänne pumppaamaan, kun mä sanon. Ei sit käydä esimiehen kiinni. Okei. Hei, siellä saa. Kengät on aika paskassa kurjassa kunnossa. Onko mitään selitystä herralla tämmöstä? Ei jumalauta näin. Alokas se siellä. Mikä on teidän nimenne? Mikä? Herra alikersantti Alokas Viikon, eikö näin? Kyllä. No niin. Kenen punkka tästä on, Se on Suoma. Kenen? Jätkään ihan pihalla. Nyt on noin kun sieltä raivottelee oman senkin. Turpa kiiskellä saat. Mikä noin Alokasta naurattaa, Saatana pumppaamaan. Mun taidissa alas, ylös, alas, ylös, alas. Kunnolla! Saatana. Saatana. Ylös.